Remo täällä ja tämä on viikon joukkue 17, mutta kuten jo lupasin siinä taannoisessa videossa, tiedätte kyllä mistä puhun, että tässä olisi semmoinen faniluettelupohjainen giveaway-arvonta. Siinä menee muutama minuutti, otetaan sitä heti alkuun. Tiedättekö te mitä? Heiluva elkato on yhä paras. Ennen kuin mä opin käyttämään mitään semmosia kunnollisia, sanotaanko nyt, tämmösiä näytön capture-laitteita, niin unohdetaan se koko homma. Tää on siis se giveaway-hommelus. Mennään tonne faniosastolle ensin. Eli tämmöseltä se tyyliin näyttää se lista, missä se on, ja siinä on 250, mutta tää ei oo se, koska tässä on tää laitteluperusteena on oletus, ja se on, että oletusarvoisesti sitoutumisen ja sitten, kuinka paljon niillä on tilaajia. Että Skärjäs huomaa, täällä on näitä, joilla on paljon tilaajia, niin kuin esimerkiksi täällä on niin kuin top 10 Doniskinkin vielä, kun on niin paljon tilaajia täällä. Mutta tää sitouttaminen on se, mikä määrää tän homman, ja siinä otetaan se tosta noin. Ja mennään tänne ja pistetään tästä 1-50, ei kun hetkinen, ekaksi Kraideri, 51-100, ja Param 99, okei, ei siinä sitten mitään. Otetaan tästä toinen sivu ja 99, tää oli aika, tää on vähän huono tiedä, mutta eipähän ainakaan tuu mitään ihmeellisyyksiä tämän suhteen, ja sieltä löytyy, ei voi olla totta! Tämä herra on voittanut tässä näissä mun giveawayissa jo 3 kertaa. Vai onks tää jo 4. En mä tajuu, mutta täällä on ihan järkyttävä tuuri oikeesti. En voi käsittää. Kelataan sitten ylös asti ja jatketaan. 1-50, eikös näin? Ja näin. On tää kyllä ihan jänskä tää hakukone kyllä. Elikkä se on siis sivu 1, niin siinä on voittaja. Jos te sitten vietitte vielä, että jos näitä tulee jatkossa, niin ei näitä valitettavasti näköjään voi, koska tää luettelo poistuu käytöstä. Viuluja. Joten siispä lunastuksia odotellessa ja sitä ennen niin odottelemaan sitten. Se on siis vaan osa sitä kokonaisuutta, tai no itse asiassa se luo sen kokonaisuuden. Mä nyt oon vähän miettinyt sitä tässä ja se tulee joskus aikaisintaan helmikuussa. Sitä pitää vähän miettiä vielä. Mutta tätä viikon joukkuetta ei tarvi miettiä sen enempää, kun katsotaan keitä täällä on. Viikon joukkue 17 viikolle 1 vuoden 2016, siis virallisesti ensimmäinen viikon joukkue. Ja täältä löytyy Shane Doan, Jason Spezza, Patrick Kane, Ryan Kessler, Jonathan Toews, Drew Stafford, Dennis Hollenstein, Alexander Kohlahev, Daniel Pietta, Kevin Labanche, Adam Brooks, Brandon Gignac, Braden Holtby, Etienne Mumpetit, maalissa siellä hyppäsin sinne asti, pakistossa Nick Leddy, John Klingberg, Jacob Trouba, Carl Alsner, Bobby Raymond ja Jordan Subban. Tämä viikon joukkue on jopa liiankin hyvä. Täällä on joku 94 Kane, 93 Toews, siis ketkä näitä niinku voi niinku pystyä edes käyttää. Ja sitten Klingbergistä on Movember, Kesleristä on Movember. Mut Spezzasta ei, Spezza on jännä. Spezza on varmaan semmonen, mihin kannattaa tähdätä niitten, joilla on vähän rahaa, ne etsii jotain raitin äijää, niin kannattaa tää sieltä nappasta. Stafford on myöskin hyvä vaihtoehto vähän pienemmän budjetin pelaajille. Ja Ledistä mä en tiedä, kun sitä ei oikein kauhean monia äijien kanssa voi peluttaa. Klingberg ja
Dougie Hamilton on yksi niistä, mutta kattokaa mitä sillä teette, ja Truba on sitten raitti, mut kun se alkaa siinäkin ole pientä massaa siinä raittiosastolla ja muilla, nyt ei ole sinänsä mitään väliä. 83 kokonaisuus AHL-pelaaja ei oikeastaan merkkaa mitään, Downey on yhä erittäin hidas loppujen lopuksi. Maalivahdeilla niistä mä en osaa antaa kunnon arviota, mut sen sijaan mä osaan jostain muistakin antaa, että tässä viikon aikana siis jotenkin käsittämättömästi tuli peräti 62 uutta korttia, että se välipäivät oli semmoista parastaan, kun katsottiin vaan junnujen kisoja ja sitten ei täällä tapahtunut yhtään mitään. Nyt niitä tapahtui sitten varsinkin, kun ne junnukisat päättyi. Sieltä tuli se huikee Kapasen kortti, joka katsotaan kyllä vähän tarkemmin kohta. Ja sitten 12 muuta kolmesta mitalijoukkueen maasta, jokaisesta 4 äijää tungettiin vielä tänne päätteeksi. Nekin voidaan katsoa siitä. Ja yhteensä siis 13 ipotkia, ja niitä tulee myöhemmin varmaan sitten MM-kisojen aikoihin. Peräti 12 merkkipaalua viime vuonna, niitä tuli siis ihan hirveästi. Oliko niitä 13 merkkipaalua ja 15 potkia, kun viime vuonna tuli tähän samaan aikaan. En muista kummin päin ne meni, mutta vielä 8 ottanut tähtipelaakorttia, ei niin paha kuin viime vuonna onneksi. Ja sitten peräti 2 uutta korttiluokkaa myös tällekin viikolle, Winter Classic ja All-Star Game. Ja All-Star Gamethän tullaan pelastamaan tammikuun lopussa vasta. Se enemmistö niistä All-Star Game-korteista esitellään vasta viikon joukkueessa 21, viikolle 5 ennustaisin näin. Ja sitten toi Winter Classic, niin olipas siinäkin sitten, joo, tuleekohan näitä enempää, ei taida tulla. Siinä on semmonen kiva 3 kortin korttiluokka kokonaisuudessaan. 100-prosenttinen kerääminen on ihan mahdollista. Kaikki ne pelaajat vielä samasta joukkueestakin siihen päälle. Joten mitä noiden nuorten kisojen seurauksena tapahtuu, niin EA lopulta todella teki sen. Siis tää on mahdollista kokonaisuuden saa itsellensä siinä 100 000 hujakoilla. Mut paluu tänne ja katsotaan toi viikon joukkue läpi sen tiedot kaikkineen päivineen. Ja vaan 4 Movember-päivitystä, yllättävän vähän mun mielestä loppujen lopuksi. Tuolta noin niin huomataan, että sinne jää väliin joku 8-2 huti ulkopuolelle kohlaa ja muut on sitten parhaimmillaan 7-8 vaan ja Holtby on maalivahti. Mut noi kaikki muut, noi NHL-pelaajat, siis vähintään 8-9 hutin ulkopuolella, niin se siis oletettavissa olevat normistat sit plussattuna +2 suurimmalle osalle ja +1 lopuille. Niin tämän viikon jengin paras pelaaja on Patrick Kane. Yllätyittekö? No ei oikein. Tässä viikon jengissä ei ole oikeastaan kuin 7 semmoista kelvollisen tason pelaajaa, joista 4 on todella hyviä ja ne 3 on sitten semmoista ihan, no hyvää kuitenkin, mutta silti enemmän tai vähemmän jää sitten niiden varjoon, mutta tietysti hyviä pelaajia niille, joidenka budjetti ei ole mitään ihan absoluuttista ekeä. Niin sanotusti, että noi pelaajat on hyviä niille, jotka pelaa tätä peliä niin kuin tätä peliä on tarkoitettu pelattavaksi. Noi 15-17-16% Ryan Kessler, Nick Leddy ja Drew Staffordi. Mutta noin 4-5-6% on vielä Davis, Betsa ja Klingberg. Ne on sitten ihan eliitteen vielä ja katsotaan, jos te saatte niihin käteenne halvilla hinnoilla suhteellisesti, niin sittenhän se on ihan jees. Siinä on huti ulkopuoliset kokonaisuudet ja näitten kaikkien pelaajien arvioidut yksityiskohtaiset statsit löydätte HUT Plazasta, jonne linkki suoraan siihen viikon joukkueeseen löytyy deskistä. Muitakin kortteja tuli. Mä oon jakanut nää 2 lisädiaan. Tässä ensimmäisessä on vaan merkkipaalut ja ottelun tähtipelaajat. Täällä on sitten näitä Movemberit vähän enemmänkin. Merkkipaaluissa 4 ja potkeissa 5 enemmän, vaikka niitä tuli 4 vähemmän yhteensä. Täältä löytyy ekaksi merkkipaaluista paras Brent Seabrook, 3% unelmajoukkuetason raidin pakki. Sitten siellä on 6% Ryan Getzlaff. Mä en tiedä, että näitä ei nyt varmaan paljonkaan tullut paketeissa, mutta Rick Nash, siitä olen minäkin, voin olla ihan iloinen siitä, 9%. Ja sitten tuolla on 13% Plekanecki, yllättävän hyvä, samoin Nick Foligno, ne on aika samantasoisia, niillä ei oikeastaan mitään eroa. Paitsi, että toista voi peluttaa sentterin vähän enemmän, tai no ei ne Plekanecinkaan aloitukset kauheasti päätä huimaa, mutta
Sitten siellä on Bobby Ryan 19%:ssäkin nousi. Ja kattokaa nyt tota Sedinia. Siis se nyt jää vähän jälkeen. Ei se ero tietenkään ole tuohon Granlundinkaan niin mikään semmoinen ihmeellinen. Oikeasti se on top 26%:ssa tuo. Että Granlund ja Sedin, niin ei siinä oikeastaan... Se on vaan pelityylistä sitten kyse, että kumman niistä jaksaa ottaa. Että mulle nopeus on elintärkeetä ja sitä mä tuun tässä toitottaa aina ja ikuisesti. Ja kannattaisi uskoa, joskus tietysti pelitapakohtaisesti voidaan joustaa. Ja teidän kannattaakin joustaa, jos teillä on sille hyvät perustelut, mutta täällä tehdään näin. Potkeissa Duncan Keith 2%:ssa. Anse Kopitar, viides Kopitar noussut aika hyvin sieltä, vaikka ei ole mikään sairaan nopea kuitenkaan. Sitten siellä on 9%:ssa Tyson Barrin, siitäkin Movember vielä nousee varmaan jatkossakin. Se on just noista potkeja sillä Barrille nyt sitten. 13 Chris Letang. 17 Jack Johnson, niin se alkaa olemaan vähän siinä pakki, niin en tiedä. Se on tosin 87 vaan nyt siitä. Se kyllä saattaisi lähteä tavallista halvemmalla. Ja sitten toi Jack Eichel, niin ottakaapas kevättä tässä, mihin se mahtaa noustakaan. Nytkin se on siellä top 25, se kyllä putosi seuraavaan viikon joukkueen mennessä, mutta... Sitten noin kaksi maalivahtia, niistä sitten voi vetää kaikki omat johtopäätöksensä. Ja sitten tää viimeinen sivu, missä on yhteensä 22 korttia. Tää nyt on tämmönen sekainen, mutta vasemmassa... Tuossa sarakkeessa on tuo KL-korttiluokka. Ensin noin kolme Montrealin Winter Classicia. Gallagherille kyllä tuli pisteet, mutta se on kyllä 87 kyllä hävettömän heikko. Pieni, hidas. Sitten toi Pasioretti on ihan ok 10%. Oikeastaan täällä ei oo enää muuta kuin sitten tuo Flashback Talbertutsi 9%. Otetaan tuossa Pertutsista videon loppuun sit vähän enemmän kiinni siitä, että mitäs se jatkaa oikein meinaa? Vähän pyöritellään näitä flashbackkejä silleen extra meiningillä. Eka All-Star Game-kortti, toi saattaa näyttää, että toi väri on sama toi Ipotkin kanssa, mutta se ei oikeesti oo. Se on eri väri. John Scotti. Mä en tiedä mitä ne tekee tässä. Ne pistää varmaan näitten ekojen viikkojen aikana näistä All-Star-kapteeneista varmaan kortit tai jotain vastaavaa, koska ne varsinaiset kortit tulee sitten siellä vasta sillä 30.31. päivä aikaksi siitä Skills Competitionista ja sit siitä niistä kolmesta pelistä sitten itsessään. Tai sitten EA voi tehdä silleen tunkee kortit vaan kaikista, mikä siinä ollessa. Vaan ne All-Stars. Mä muistan NHL 12, olisiko ne tehnyt niin, että ne pisti kaikista All-Star-kortit, jotka olisi All-Star-games mukana. Sitten tuolla ihan alhaalla noin Junior Flashbackit ja ne kokonaisuudet varmaan voi houkutella 88-86-87, mutta silti ne varmaan on hintalaatusuhteeltaan ihan brutaaleja joka tapauksessa niistä tai bronssipaketeista. Ja noi kaikki Bure, Malkin, Ovechkin, varsinkin Malkin ja Ovechkin, niin ei niillä ole oikein eroa keskenään. Mut sitten noi Ipotkit, ja tossa nyt näette noita nimiä, noistahan ei kaikista bännereitä tonne tullut, mutta kyllä nekin pystyy tuolta hunttaamaan. Scott Ensor, Brandon Carlo, Alex Nedeljkovic ja sitten Brandon Halverson oli ne jenkit. Toi menee yhä joukkuejärjestyksessä ja siksi suomalaiset on kaikki samassa, koska ne on alunperin siellä Suomen liigassa ollut. Kaikki viisi. Kapanen oli se ylimääräinen niin sanotusti. Se oli se oikeesti se potki. Se oikee tähti pelaaja siinä pelissä. Nämä kaikki mutta vähän semmoinen... Ne vähän joustaa siinä korttiluokan varsinaisessa merkityksessä. Venäläiset... Aleksandar, Jahas, Mikulovic, Sarivzianov, Lazar, Boykov ja sitten Hintz, Aho, Lammikko, Laine plus Kapanen. Ja kuten noista kokonaisuuksista huomataan, mitä noi huti ulkopuoliset kokonaisuudet, niin siellä ei kauheasti juhlita oikeastaan, että kenttäpelaajista lähelle yli 7-8 pääsee vaan suomalaisia. Hintz 7-9, Aho 80 ja Laine 81. Ja Kapanen on ylivoimainen, vaikka se... kokonaisuus on vain kahden erolla, niin tuo näyttää kyllä, että se on vähän aika ylivoimainen. 96 nopeus ja näin ollen, niin, mutta se on kuntotaso noilla kaikille semmoinen, että jos noita peluutatte ja ostatte noita kapaa, niin mitä se on 200 tonnia järkyttävää tällä hetkellä, niin niitä kannattaa kyllä peluttaa yhdessä, koska se vaan kannattaa. Kuntotasot ei kannata pistää mitään kapasta, minkä ei mene jonkun 90 kuntoisen. Siis se on vaan brutaalia meininkiä siellä kentällä sitten. Uskokaa nyt vaan. Tossa ne ei olisi ollut olennaista, kun mä en nyt jaksanut noille kaikille
muun maalaisille, kun ei niitä kuitenkaan kiinnosta, kun tässä on nyt paljon muutakin näitä pelaajia tullut tässä, niin kun ei kukaan varmaan niitä käytä tältä Suomesta, jotka katsoo näitä videoita, niin kyllä mä noille suomalaisille tungin noi pisteet tohon. Miksipä se ei, siinä näkee toi tasoero tosta varsinkin Kapase ja sitten noitten muiden Laine 421.6 suhteen. Puljärven pisteet oli suunnilleen 410, eli kyllä tosta nyt aika kovat erotkin tulee sitten, että se on se jännä, kun ne pisti sen Puljun siihen ekaan viikon joukkueeseen varsinaisesti siihen viime viikolle, niin nyt tuli vähän parempia kortteja sitten jälkikäteen, niin kuin aina vähän. Niin kuin ja joo, mutta siis se on todellakin mahdollista se kenttä tehdä tänne. Itse kyllä tietysti off-wingi mielessä, niin jos ultimaalista Suomen kenttää haluaa noista kisoista hakea, niin ottaa sen Puljärven siitä pois ja korvaa sen Kapasella. Sitten se olisi ihan hyväkin itse asiassa. Paitsi Ahon aloitukset 64 ei kyllä itse asiassa olekaan. Oikeassa kulmassa vielä noiden kaikkien plussat, nehän oli taas ihan hulluja. Plus 10 laiskasti pistetty melkein kaikille. Onhan siellä Kapanen plus 11 ja Laine plus 12. Elikkä Laine plus 12 vei voiton näissä plussissa. Loppujen lopuksi kukaan muu ei saanut niin kovia plussia suhteessa normikorttiin mistään näistä kansainvälisistä potkeista, joita siis tuli yhteensä 33 näistä kisoista, 33 pelaajasta, no ihan perus, jee. Yeah. Mut se, mikä mä halusin täällä sitä Pertutsista näyttää, niin otetaan tänne vähän legendafiiliksiä. Mitä nyt näette edessä, ne on vanhoista NR:istä laskettu legendastatuspohjainen kokonaisuus Todd Pertutsista. Nämä siis eivät ole sen flashbackin statsit, vaan nämä ovat minun määrittelemiä vanhoista NR:istä kasattu legendakokonaisuus. Miksi se on vain 90 ja mitä nämä statsit oikein tässä meinaa, niin tässä pitää muistuttaa, varsinkin tuo legendavideo vitonen on edes. Mä oon tähän mennessä luonut 79 legendaa tähän peliin, ja niistä 25 tullaan esittelemään siinä legendavideo vitosessa, mutta tää Pertutsi tässä näin esimerkkinä, kun tää ajankohtainen, kun tää oli tuossa paketeissa viime viikon, ja on se kai vieläkin, eiku hetkinen, niin se on vaan se viikonlopu, joo, se menee ohi aina siitä. Mut muistakaa siis sen Flashback Pertutsin kuntoon taas 75, että sitä nyt en peluttais kuin jonkun ihme Kasperi Kapasen kanssa pikkuhiljaa. Mut se, että miksi tää on 90 ja sitten mikä ero siinä olisi, jos tästä tekis flashbackin. Siis oikeesti se, että se kohdistuu vaan siihen yhteen kauteen 2002-2003. Niin mitä se silloin meinais, koska Pertutsi oli oikeesti ihan siihen liiga huipulla vaan kaksi kautta. 2002-2003. Ja että on eliittitasolla, kun se kehittyvyys on eliitti ja miettii, että mihin se kokonaisuus tulisi heittelee sinne, niin siinä pitää katsoa vielä vähän enemmän kausia. Mulla se on, kun kehittyvyys on eliitti, niin mulla on ollut sääntönä se, että siinä katsotaan 4 parasta kautta. Ja kun ne muut parhaat kaudet ei ole kuin semmoisia, että ne heittäisi jotain 88-89 kokonaisuutta sinne, niin se ottaa sen alas. Se ottaa sen alas, sen legendan kokonaisuuden sieltä, ja sen lisäksi toi huono puolustus, niin se ei auta asiaa kyllä yhtään enempää, ja siksi se pyöristyy alaspäin 90. Mutta jos se olisi todellakin se flashback, niin miltä se silloin näyttäisikään? Ja kun kohdistetaan vaan yhteen kauteen, niin se olisi 93. Suoraan NHL 2004, niin kuin se oli tarkoitettukin. Mut EA, se pisti sille plus 13 suhteessa normistätseihin kaikkinen päivineen, siksi sillä oli jotain 99 taklaaminen ja sitten oli harhauttaminen vaan jotain 92, niin ei se oikein oo niinku sitä, miten se homma pitäisi mun mielestä tehdä. Ja mä havainnollistin tässä, että miten tätä voidaan veivailla vielä vähän enemmän. Ja mä olin näyttänyt tätä jotain edellisistäkin videoissa, kun oli jotain flashbackkejä tullut, mä olin ennakoinut jotain muista, mulla oli se Ballardia, Chichun statsit näkyi jossain viikon jengissä, mutta tässä oli tän viikon legendaspotti niin sanotusti. Ja poistutaan paikalta vähin äänin, ja ei mulla enempää tän viikon joukkueen osalta